pikku vanha velka. Vanha velkaa. Tuu Markku tänne nyt. Täällä on Siinä on pikku juttu nyt. Nopeammin. me voitettiinkin. Viimeisessä kisassa Mäntsälän rallista on vähän pikku velka, me eikä ymmärrä, että mitä vittu. Vaikka ei saa palkintoa ja se ei käy näin. Mutta siinä on vähän siinä järjestelmän kanssa vähän ongelmia, siinä on vähän väärästi kirjoitettu. Siinä on Deffa Rally Mäntsälä 2016, kyllä te ymmärrätte. No kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos. Aina on kultaa, hopeata ja pronssia yleensä. Niin, kyllähän se on. Kiitos. Kun näissä on näitä luokkia ruvennut olemaan niin paljon nyt, niin nyt ei sitten... Kiitos. Enää anna 5. 13 sekuntia. Kiitos. Hyvä pojat, kiitos. Lämmittää sydäntä. Vihdoinkin saatiin ne mitä meille kuuluu.